siihen lähti herkku ja herkku. Siinä se valmistuu, kuulkaa. Nyt vaan se ykköselle siihen rauhallisesti tippumaan, hautumaan. Hyvä tulee. Kyllä se kuu on kaunis oikeesti siellä, kun se köllöttelee. Kaunis kuutamo. Se nyt on herkku ja herkku, saatana. Kumpi tapa on parempi? Kumpi toimii paremmin, keittäminen vai uuni? Saatana, mä unohdin nää tänne, perkele. Ja ainoa oikea tapa tehdä ranskalaisia YouTuben mukaan on siis tämä uuni, josta tulee näin raikasta ja herkullista jälkeä. Suosittelen siis käyttämään uunia. Tää on rapeeta, mutta ei tää mun mielestä niin hyvää kuin nuo perinteiset systeemit. Et mitenkäs se nyt sitten teidän mielestä menee, että kumpi on parempaa?